Oj, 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 oj. Noita rovio on tullut nyt metsään. Itse asiassa me ollaan tässä Nuuksiossa. Ja mulla on täällä vieraana Susanna Aarnio. Ihanaa, kun tulit juttelemaan mun kanssa. Ihanaa, että päästiin vihdoin yhdessä metsään. Koska mä yritin kovasti sua tavoitella jo silloin joskus yli 2 vuotta sitten. Siis meidän historia ei ole kauhean pitkä. Ja mä olin kauheasti kiinnostunut niin kuin suomalais-ukrilaisesta perinteestä ja shamanismista. Ja törmäsin sun nimeen monissa paikoissa. Yritin ottaa yhteyttä sähköpostitse, mutta sä olit jotenkin vetäytyneessä tilassa ja sua ei saanut kiinni. Ja sitten reilu vuosi sitten mä uudestaan ryhdyin tavoitteleen ja löysinkin numeron ja laitoin viestin sulle. Ja yllättäen sä soitit mulle ja mä olin ihan, että ei ole totta. Joo, ja mä olin nähnyt unta siitä, että sä otat muhun yhteyttä, että haluat tavata. Ja sitten oli ihan itsestään selvää, että heti kun mä näin sun viestin, että mä soitan sulle takaisin. Joo, se oli. Nyt me ollaan tässä. Ja siinä oli vielä se hauska juttu, että me oltaisiin hyvin voitu tavata ja törmätä aikaisemmin, koska sä olet käynyt kansallisarkistossa penkomassa näitä runolaulajien dokumentteja, mitä on taltioitu ja sitä perinnettä. Ja mun liike on siinä kulman takana Kronikassa ihan, ja sä olit käynyt mun taideliikkeen ohikävelyn monta kertaa. Joo. Niin. Ja sitten tosiaan yksi lapsista on siinä vielä kertoi, että hän usein pysähtyy siinä, kun hän on siinä Liisan vastapäätä koulussa siellä Sibeliuslukiossa, että pysähtyy monta kertaa katsomaan sun ihania maalauksia, niin siitäkin tiesin, että ja tunsin niin kuin teidän energioita. Joo, kyllä. Joo. Sä oot luontokuvaaja, sä oot uskontotieteilijä, sä oot pohjoisen shamaaniperinteen kantaja. Mitä tarkoittaa perinteen kantaja? Mikä rooli, tehtävä se on? Miten sä oot siihen päätynyt? Mites paljon meillä on aikaa tästä? Niin kauan, niin kun sormet rupeaa jäätyä oikein, että on ihan punaisena. Ja siis perinteen kantaja, niin se kuulostaa siltä, että kantaa painavaa taakkaa selässään. Ja tietyllä tavalla se on sitä, mutta se on myös niin kuin kunniatehtävä sillä tavalla, että ei se ihan hepposin perustein, en uskaltaisi niin kuin sitä ammatin kuvasta edes puhua. Mutta mulla on ollut suuri ilo ja kunnia päästä Johannes Setälän niin kuin oppilaaksi aikoinaan. Ja Johannes Setälä on? Johannes Setälä on pohjoisen shamaanitulen vartija ja shamaani ja taiteilija. Ja tosiaan me ollaan yhteistä polkua ollaan kuljettu ja hän on opettanut mua ja ollaan yhdessä perustettu tämmöinen Johannes Setälä-keskus. Ja siinä tosiaan kummatkin opetamme sitten kaikkia halukkaita, jotka on kiinnostuneet tästä perinteestä, niin opetetaan siellä. Eli aika pitkälle tämä on opetustyötä sitä, että palautetaan tai pyritään palauttamaan niin kuin Suomenniemen tätä muistia, tämmöistä niin kuin luonnontajun muistia, metsäperinteen muistia. Siis tämä ei ole pelkästään niin kuin ihmislajin omaa muistia, vaan päinvastoin oikeastaan se on niin kuin, että pyritään palauttana itse tänne metsän keskelle, niin kuin mekin ollaan. Hyvin on onnistunut, kun olen saanut sutkin tänne nyt sitten puhumaan näistä asioista. Ja oikeastaan se tärkein on se, että päästään sinne sanojen taakse. Ja sen takia mäkin, kun me sovittiin tästä haastattelusta, niin mä toivoin, että me laulettaisiin yhdessä täällä metsän keskellä. Ja sillä laululla niin myös niin kuin todellakin niin kuin puhe on oikeastaan aika uusi asia. Mm-hmm. Että tämä perinnettä pystyy kaikkein parhaiten niin kuin tuomaan lähelle niin kuin ihmislajia on niin kuin laulun avulla. Koska siis täällä, niin kuin mä puhuin äsken näistä korpeista, kun ne lentelee, korpin laulu ja tuulen humina. Kohta kun me lauletaan, niin tosiaan sitten laulan tuulen laulemaan, rakastan laulaa tuulen kanssa. Niin sillä tavalla päästään niin kuin paljon paremmin niin kuin lähelle sitä luonnon ajatusten niin kuin ymmärtämistä. Ja se valitettavasti on vähän niin kuin hävinnyt tuonne vähän pölyttyneesti tuonne meidän jonnekin tuonne selkärankaan, mutta sen kun sitä herättelee ja sitä työtä mä oon nyt tässä tehnyt viimeiset 20 vuotta ja herätellyt sitä ja on tosi onnellinen, että tämä herätystyö on todellakin saavuttanut. Silloin kiire. Mutta siis todellakin mä uskon nuoren sukupolveen ja siis nuoriin ja lapsiin, siis on aivan ihanaa nähdä sitä, miten he ovat ottaneet niin kuin näiden asiat niin kuin ilmastonmuutoksen niin kuin näitä kannanottoja ja vastustaa metsien niin kuin tämmöistä ihan niin kuin ökykaatoa ja muuta. Et kaikki nämä tämmöiset asiat, niin nuori polvi on nousemassa.
Kuinka paljon siihen riittyy sitten sellaista just niin kuin se kansan runous ja myytit ja mytologia? Onko ne keskeinen osa sitä? Meillähän ei ole hirveän niin kuin elävää perinnettä, mikä on mun mielestä aika niin kuin surullista ja harmi, joo, että meillä lähinnä on vaan se Kalevala niin kuin kirjana ja sitä vähän luetaan, mutta meillä ei ole sellaista elävää perinnettä ja sellaista kokemuksellista niin kuin traditiota Suomessa säilynyt. Joo, se sitähän on, te teette tietysti. Joo, siellä. Siis se, että se perinne, jos lähdetään tuonne itään, siis se pelkästään jos mennään ihan tuonne rajan taakse, mennään Vierankarjalaan, niin siellä se perinne elää arjessa. Ja se on se, mikä meillä täällä puuttuu. Eli että se luontoperinne, luonnontajuperinne, kansanrunous, itkuvirret, kaikki nämä, ne on niin kuin, ne elää arjessa mukana. Ihan silleen, niin kuin, että ei sitä tarvitse niin kuin erikseen niin kuin tuoda esille, vaan se niin kuin elää siinä mukana ja hengittää mukana. Niin kuin ihmisten elämässä, ja sitä meillä ei ole niin paljon, mutta senkin mä oon huomannut, että se on palaamassa tosi vahvasti. Ja myös se, että monet nuoret perheet, ja jos ajatellaan mun kurssilaisia ja mun oppilaita, jotka on vuosikausia, mä oon saanut kunnia opettaa heitä, niin he palaa pikkuhiljaa, on palannut metsän keskelle ja maaseudulle asuttamassa maaseutua, ja missä he sitten haluavat, että perheet, heidän omat perheensä niin kuin perustetaan sinne, ja he rakentaa sinne niin kuin paikkakohtaisen oman tämmöisen kulttuurin ja oman mytologian, koska siis se mytologia, otit esiin Kalevalan, mutta mä niin kuin koen sen henkilökohtaisesti, että tässä niin kuin tämä mytologia, se löytyy täältä metsästä. Mm-hmm. Ja se on hyvin niin kuin paikkakohtainen. Siis me matkustetaan, tai minä en matkusta, mutta me matkustavat ympäri maailmaa. Ja tämä perinne, niin se on hyvin paikkakohtainen. Eli mitä enemmän me asutetaan yhtä paikkaa, niin sitä enemmän se mytologia löytyy tuolta kiven sisältä. Se lähtee nousemaan sieltä, se kiven henki, se kiven tajunta. Ja tässä nämä puus tässä kalliossa, sieltä se vipunen nousee, jos puhutaan nyt vipuseesta. Antero vipunen nousee sieltä kallion uumenista. Hän on tämmöinen shamaanin kantaisä tai kanta, joku. Tai kantaemo. Kantaemo. Kantaemo, niin. Se voi myös olla kantaemo. Ihan mitä me itse tämän mytologian niin kuin koemme ja muodostamme, että ei siinä ei tarvitse näitä, joo, sukupuolirajoja missään tapauksessa ottaa mukaan. Eli se, niin, se voi olla niin käytännön läheistä, koska, niin kuin, koska mä itse just aina ajatellut, että joo, kun ei ole kauheasti Kalevala aikaan luettu ja muuta, mutta mullahan se on niin kuin, jotenkin joka aamu, kun mä menen metsään, mä menen joka ikinen päivä, mä oon sen vähintään tunnin metsässä ja pyrin just olemaan siellä, missä ei ole teitä eikä mitään, vaan mä lähden oikeasti metsään ja mulla on kyllä koira mukana, mutta niin kun mä kohtaan siellä just eilen ja toissapäivänä korppeja pitkästä aikaa taas. Joo. Mä en ole nähnyt niitä todella kauan ja pitkään aikaa. Ja nyt siellä taas, kun ne korpit tulee, sä et voi erehtyä se ääni, sä kuulet jo kaukaa. Ja, ja se on niinku mulle aina jonkinlainen, mä pelkään käyttää sitä sanaa shamaani, mutta shamanistinen matka. Siis semmoinen tavallaan niinku hyvin syvä kokemuksellinen tila, että se yhdistyy, mä en osaa sitä selittää, mutta mulle se on niinku tämän tyyppistä käytännön kokemusta niinku joka, joo, päivä. Ja aina mitä siellä metsässä tapahtuu tai mitä mä näen tai vaikka mä näkisin eläimiäkään hirveästi, niin jonkinlainen semmoinen ajatus syntyy siellä, joka kantaa mua niinku läpi sen koko päivän. Että siinä yhdistyy johonkin suurempaan kokonaisuuteen. Kyllä. Niin sä tietysti teet myös niinku, tämmöisiä shamanistisia rituaaleja, rummutussessioita, mutta rumpuun sä et tuo luontoon tai en ulos. Koskaan. En koskaan, koska siis se estää todellakin kuuntelemasta niitä luonnon ajatuksia. Mä koen sen aika loukkaavana, että ihmiseläin ryysi metsään. Tuottaa melusaastetta. Siis metsässä hiljennytään ja aistitaan niitä kaikki, jotka oikeasti asustaa sitä metsää. Jos me asuttaisiin tässä näin pidempi aika, niin silloin me ruvettaisiin paljon enemmän niin kuin, hahmottamaan niin kuin tätä, mitä täällä oikeasti elää niin kuin tässäkin paikassa. Ja sitten rupettaisiin pikkuhiljaa opettelemaan, niin kuin kommunikoimaan niiden just näiden korppien kanssa ja puiden kanssa ja tämän kallion kanssa ja tuulen kanssa. Ja sitä kautta kyllä kaikki tämmöinen niin kuin rummutus ja muu, niin se tuntuu kyllä todella niin kuin rienaavalta. Ja sen takia ainoa, minkä tänne otan mukaan, niin on oma ääni. Ja sillä tavalla sitten myöntäilen niin kuin näitä luonnon tietoisuutta ja kiven henkeä, kiven haltioita lähestyn hyvin varovasti ja hyvin lempeästi. Joo. Ja se on oikeastaan se, mitä mä pääasiallisesti tästä perinteestä kyllä niin kuin eteenpäin opetan myös. Joo. Eli sen takia suurin osa opetuksesta tapahtuu metsässä.
Vielä siitä, että miksi se yhteys meillä on suomalaisilla aika pahasti katkennut siihen omaan perinteeseen. Mutta mä oon itse miettinyt paljon sitä, että ihan kun meillä on sellainen niin kuin kokonaisvaltainen häpeen tunne siitä, että me ollaan jotenkin metsäläisiä ja me ollaan hirveällä innolla otettu kaikki uusia innovaatioita käyttöön. Me tuhottiin paljon aikanaan ja edelleen, mutta varsinkin 60-70-luvulla ja 50-luvulla vanhaa rakennuskantaa, vanhoja hirsitaloja. Me otettiin elementtitalot nopeasti käyttöön, että me osataan, me tiedetään ja metsät vedetään selluksi helposti ja lastulevyä käytetään. Et meillä on joku tämmöinen, että me ei pidetä sitä arvokkaana sitä meidän omaa historiaa, mikä musta on hirveän surullista. Luuletko, että tällä on jotain tekemistä sen kanssa, miksi tämä on katkennut niin pahasti? Joo, ei se oikeastaan ole katkennut. Se on ehkä... Rikki se on, tai... Se on ehkä hälvennyt ehkä vähän sivummalle. Se on, siis mä uskon ja tiedän kokemuksesta, että se on se yhteys siihen esivanhempien, siihen tietoon ja viisauteen, siihen hiljaiseen tietoon, se on olemassa. Sitä pitää vaan vähän herätellä. Ja se on oikeastaan se, mitä mä oon monessakin yhteydessä niin kuin korostanut, että tämä on vaan yksi tämmöinen harjoituspätkä tässä esivanhempien ja niin kuin esivanhempien ja tulevien sukupolvien välissä. Tässä me harjoitellaan. Tämähän on kasti, että niin se on mun mielestä hirveän kaunis ja lohdullinen joo. ajatus, koska se tuo myös semmoisen niin kuin semmoisen jatkumon tunteen, koska ainoastaan jos me koetaan henkilökohtaisesti, että me ollaan osa suurempaa, niin kuin sä kerroit, että sä oot osa suurempaa kokonaisuutta silloin, kun sä joka aamu siellä lenkillä metsässä koiran kanssa oot, niin se tuo myös semmoisen lohdullisuuden tunteen, eikö vaan? Kyllä. Että mä kuulun johonkin. Kyllä. Ja sitä kautta on myös helpompi ottaa vastaan niin kuin niitä herääviä esivanhempia, sitä viisautta ja tietoa ja sitten myös niin kuin, ottaa huomioon ne tulevat sukupolvet, koska se on se, mistä mä tällä hetkellä olen ehkä, mitä mä eniten haluaisin niin kuin tuoda esille, on se, että me ollaan täällä tulevia sukupolvia varten ja se, että meidän tehtävä on tulla mahdollisimman niin kuin hyväksi esivanhemmaksi, esiäideiksi, meidän esiäideiksi. Ja sitä kautta me tehdään tässä tätä työtä ja tätä haastatteluakin, niin se on se mun niin kuin jotenkin semmoinen niin kuin se ilo, että mä saan tulla puhumaan tästä ja laulamaan tästä, että mitä me äsken puhuttiin sitä, että perjantaina esimerkiksi tämä nuoret lähtee kouluista niin kuin, ilmastonmuutoksen vastaiseen niin kuin herättelemään niin kuin päättäjiä siihen, että pitäisi jotain tehdä tämän ilmastonmuutoksen niin kuin etenemisen, tämän mielenosoituksen. Ja sen takia niin kuin mun mielestä tämä haastattelu, kyllä mä omistan täällä kaikille niille lapsille ja nuorille, jotka on niin kuin lähtemässä tähän mukaan ja toivon, että me pystyttäisiin kannustamaan heitä vielä niin kuin enemmän tämmöisiin tekoihin. He on tosi herkkiä ja viisaita ja kuuntelevat niin kuin näitä luonnon viestejä ja niin kuin mun mielestä myös esivanhempien viestejä niin kuin tämän asian niin kuin puolesta, että he rakentavat siinä omaa tulevaisuuttaan ja meidän tehtävä on niin kuin tukea siinä. Joo, kyllä. Kuinka tärkeä se on ihan niin kuin se konkreettinen suhde niin kuin omiin sukulaisiin tai isovanhempiin? Tai, et tietysti niin kuin se pitkä ketju, tämä on semmoinen, mikä on ollut mulle ihan uutta, että se on tärkeä hoitaa sitä koko niin kuin ketjua ja tehdä joo. työtä siinä ketjussa, kyllä. mitkä on ne meidän omat esi-isät. Ja tämä on ollut sellainen, että mulla on niin kuin, mä olen itse kokenut, että joo, että hyvin vahva yhteys eläimiin ja koko ajan vahvempi yhteys siihen niin kuin luontoon. Mutta se on meidän esivanhempia. Nekin on. Mutta vaikuttaako sitten tähänkin se, että jos ihmiset elää kauhean niin kuin omissa soluissaan siellä täällä hajaantuun työperässä sinne tänne, vai voiko sitä yhteyttä, niin jos saat pois sieltä kotikonnulta ja juurilta fyysisesti, niin miten sitä voisit hoitaa ja työstää? Yhteisöllisyys on luonnollisesti. Tässä me muodostetaan nyt myös, sä muodostat tässä tämmöistä niin kuin suurempaa niin kuin yhteisöllistä niin kuin, ihanaa toimintaa, mitä sä teet tässä näin niin kuin meidän kanssa, niin totta kai ei. Siis on ihan luonnollista, että lähdetään hakemaan toisia polkuja ja sitten aika monet palaa sitten jossain vaiheessa kotiin, että kun kokee sen kaipuun ja kuulee sen oman syntylaulun ja palaa takaisin. Ei kaikki eivät palaa eikä se ole välttämättä niin kuin tarpeellistakaan, mutta se yhteisöllisyys sitten se elää jollain muulla tavalla. Mutta se on kyllä selkeästi semmoinen niin kuin se juurilta niin kuin irtautuminen, niin se ei ole tarkoita pelkästään sitä, että lähdetään jonnekin muualle asumaan, vaan se, että se yhteisö ei ole enää niin tiivis. Et totta kai yhteisössäkin on niin kuin hyvin moninaisia niin kuin asioita, mitkä ei välttämättä
niin kuin ole sitten niin kuin yksilöillekään niin miellyttäviä. Mutta se, että se yksi suuri ero on kumminkin se, että jos puhutaan niin kuin minä, minusta on tosi outoa, että puhutaan minä teen, vaan me. Se on se käsite me. Ja se ei ole pelkästään niin kuin me naiset tai me miehet, vaan se on me näiden puiden kanssa, me. Tämä me ja tämä kallio ja me ja tuuli. Siis se on tämmöinen niin kuin, se on sekä fyysinen ekosysteemi, jossa me eletään, mutta se on myös henkinen ekosysteemi. Ja sitä kautta ehkä tämä samanistinen perinne tai vanha samaani perinne, joka on täällä, tai noitaperinnehän se on Suomenniemellä ollut, noitaperinne nimeltään, niin se on mun mielestä kaikkein parhaiten sitä ehkä kuvaa, että se on tämmöinen henkinen ja fyysinen elonjäämisoppi. Ja siihen kuuluu selkeästi se yhteisöllisyys me. Se ei ole koskaan minä. Ja tämä minäkeskeisyys on yksi suurimmista ongelmista. Ja se minäkeskeisyys ei pidä myöskään sisällä sitä tajuntaa, sitä luonnontajua, että me olemme täällä tulevia sukupolvia varten. Onko tässä ajattu hyvin vahvasti tämmöinen, niin kuin, että ihmiset on niin kuin omia projekteja. Ja mäkin olen niin kuin tein sitä tosi pitkään, ehkä jollain tasolla vieläkin sorru. Mutta semmoiseen, niin kuin, tietysti silloin kun on tosi paljon niin kuin traumoja, sä et ole päässyt ulos semmoisesta traumaattisesta niin kuin taakasta. Niin sä et oikein voi antaa kellekään mulle, sä et oikein voi yhdistyä mihinkään. Kun sä koko ajan pyörit siinä oman navan ja oman tuskatilan ja oman että haet sitä oman merkityksen tunnetta. Ja itsellä se on ollut tosi pitkä tie ennen kuin nyt kokee, että rupeaa olemaan niin kuin kapasiteettia tai kykyä niin kuin antaa eteenpäin tai työstää niin kuin muutakin kuin vain itseään. Mutta sitä mä oon tehnyt jotenkin ihan siis niin kuin tuskastumisen saakka ja se on jotenkin tyypillistä tälle ajalle. Ja mä en tiedä, olisiko se jotain nopeampia keinoja justiin päästä. Niin kuin, et ehkä kuitenkin sitä, sen yhteisöllisen työskentelyn kautta sehän työstää myös silloin itseään, mutta just tämä samanistinen perinnehän ei niin kuin samaan ihan ei hoida itseään, eikö niin? Ei. Että se on sitä yhteisöllistä työskentelyä. Ja sitten yksi sellainen asia, mikä tuli mieleen vaan se, että kun sä oot ponnistellut itse yksin, niin kuin hakenut niitä keinoja ja parantaa niin kuin sekä fyysisiä että henkisiä asioita, niin siinä on myös sellainen, mikä estää montaa niin kuin puhumasta niitä tai hakemasta apua, on sellainen häpeen tunne. Ja niin kuin häpeillä on tietynlainen niin kuin tehtävä, totta kai tämmöinen moraalinen tehtävä ollut aikojen alusta. Mutta kumminkin se, että niin kuin tässä ajassa on mun mielestä hienoa, että avataan tosi paljon näitä asioita niin kuin siitäkin huolimatta, että tota, tulee... Et se, siis se häpeän niin kuin semmoinen, niin kuin, että se häpeä pitäisi oikeasti, se on tämmöinen yhteisöllisyyden este ja ihmiset ei uskalla avautua niistä asioista. Ja se on mun mielestä hienoa, että esimerkiksi nyt kun sä avaat niin kuin näillä haastatteluilla, sä avaat monia semmoisia asioita, mitkä sitten herättelee ihmisiä, että he uskaltavat puhua asioista, jotka aikaisemmin on kokenut, että se herättää niin kuin häpeän tunteita. Ja se on se yhteisöllisyyden vahvuus, että ennen jos on ollut joku, että joku on toiminut tai tehnyt niin kuin väärin tai ollut joku ehkä tämmöistä niin kuin yhteisön mielestä niin kuin normien vastaista, niin silloin on niin kuin yhteisö on kerännyt tämmöisen piirin ja sitten on laulettu tämän henkilön, joka on ehkä hairahtunut tältä polulta, niin hänen tämmöisen syntylaulua. Ja sillä tavalla herätetty tämän henkilön, niin kuin tämän ihmisen yhteisön jäsenen niin kuin sitä muistia siitä, että mistä hän on oikeasti on niin kuin tullut. Että mikä on tämä puhdas, viaton niin kuin ihmiseläin, joka on sieltä niin kuin syntynyt. Ja sitten nythän niin kuin, se palautetaan se, niin kuin se syntylaululla hänen muistinsa. Ja silloin niin kuin yhteisö ei millään tavalla niin kuin häntä niin kuin muserra, vaan hänet palautetaan niin kuin takaisin siihen yhteisöön, siihen, niin kuin siihen ihanaan yhteisölliseen niin kuin elämään tällä tavalla. Ja se on mielestäni tosi kaunis asia, että sen takia me voitaisiin tehdä tämmöisiä niin kuin piirejä ympäri Suomea, että me laulettaisiin yhdessä tämmöistä syntylaulua. Ja sillä tavalla hälvennettäisiin näitä häpeän tunteita. Tästä tulee projekti. Mutta saat myös itkiä. Joo, tähän kuuluu tosi vahva. Se itkeä perinnä, se on mun äidin puoleiselta suvulta. Jonkunlaista perintöä sieltä tosiaan niin kuin Vienankarjalan puolesta. Tai puolelta. Ja se totta kai sitten henkilökohtaisessa elämässä, kun sä puhuit näistä omista kipukohdista, niin siinä vaiheessa, kun mun tosiaan isänpuoleinen suku, niin parin kuukauden sisällä kaikki isänpuoleiset, mua vanhemmat niin kuin jäsenet, perheenjäsenet siirtyi tuon ilmaisiin, niin sitten oli hyvin luonnollista. Tuon ilmaisiin, joo. Ihan. Siis rajan toiselle puolelle, tuon ilmaisiin. Tuon ilmaisiin. Ja, niin sitten palasin sitten tänne itkuvirsiperinteen
niin kuin parin sitä kautta. Ja tosiaan isän hautajaisissa oli ensimmäinen kerran tämmöinen julkinen itku, niin kuin itku isälle. Ja se oli kyllä aika rankka kokemus. Onko siinä parannetaan jotenkin sitä niin kuin just esi-isien jotain? Joo, siis ensinnäkin siinä, niin kuin, no mä lähetin tietenkin isän, toivotin hyvää matkaa. Että annoin hänelle luvan niin kuin siirtyä eteenpäin sinne esivanhempien tykö tuonen viran kautta sitten sinne suureen Tapiolaan sinne tuon ilmaisiin. Ja sitten myös niin kuin yhteisöä, eli mun omaa perhettä ja ystäviä ja sukulaisia siinä Haukivuorella sitten siinä kirkossa, niin siinä sitten niin kuin lohdutin ja niin kuin tavallaan palautin. Itkettiin yhdessä sitä niin kuin tämän rakkaan perheenjäsenen ja ystävän niin kuin poismenoa, mutta myös se on semmoinen siirtymäriitti, että sitten niin kuin meidät, että koska meidän kuuluu jäädä tänne puolelle ja jatkaa tätä elämää täällä, että ei ole tarkoitus, että sitten se suru museltaisi niin pitkälle, että sitten niin kuin olisin itse sinne sitten lähtenyt isän matkaan niin sanotusti. Eli se on semmoinen siirtymäriitti ja sillä tavalla niin semmoinen irtipäästäminen, joo, että elämä jatkuu. Ja se oli tosi hienoa ja siitä eteenpäin se antoi sen verran niin kuin rohkeutta ja uskoa siihen, että myös nämä itkuvirret, jos esimerkiksi lapsille tai nuorille puhun näistä ja käyn koulussa opettamassa, niin puhun huolilauluista. Se on mielestäni ihanaa, koska tämä virsisana jo se on vähän hankala. Eli sä et ajattele, että pitää olla vaan jatkuvasti positiivinen ajattelu, mutta sä oot kyllä positiivinen. Mutta itkiminen on positiivista. Itkiminen on positiivista, niin. Joo, koska niin. Se itkun jälkeen tulee sitten ilo. Kyllä. Ja se on muuten jännä kokemus ollut. Mä jokaisessa noitarovios varmaan puhun mun aktiivisuusrannekkeesta, joka tuntuu nyt tosi hassulta, mutta liittyen itkuun, kun se mittaa stressitasoja, niin jos mä oon itkenyt paljon, niin mun stressitasot romahtaa. Ne romahtaa kaikille. Se on tieteellisesti tutkittu, että itkeminen romahduttaa stressitasoja. Että meidän pitäisikin itkeä. Että se on erittäin terveellistä. Joo, ja sitten tämmöinen niin kuin julkinen itku, tämmöinen yhteisitku. Niin. Meillä on naurujooga ollut. Joo, mutta tässäkin tosiaan, mä tässä aikaisemmin puhuinkin sulle, kun me tultiin tähän paikalle, niin kerroin tästä mun vanhasta kotimetsästäni ja miten tosiaan tässä monta hehtaaria metsää kaadettiin ja sitten kun tämä kaato oli sitten loppunut ja koko surkeus oli tässä edessä, niin tuntui, että oli ihan oikeasti niin kuin välttämätöntä tehdä tämmöinen metsäitku ja pyytää ensin anteeksi metsältä ja koko tältä alueelta, niitä korpeilta, jotka niin kuin koko siis, en tiedä monta sataa korppia tästä teki tämmöisen joukkopaon tältä alueelta ja sitten niin kuin metsän puilta ja sammalelta ja kaikelta sillä, joka oli vuosikausia ollut mun rakasta ja myös niin kuin koko meidän perheen ja myös mun oppilaiden ja niin kuin kotimetsä, niin sen lisäksi, että tämä on kaikkien näiden, joko tämä musers, niin kuin tietenkin tämä kaato ja tämä jotenkin tämmöinen avohakku on mulle edelleenkin niin käsittämätön asia, että se saa mun melkein sydämen pysähtymään. Se on ainoa, joka voisi mut ihan suoraan tappaa, on se, että mä sen surun yli mun on hirveän vaikea päästä. Ja me tehtiin sitten yhdessä, niin meitä oli 6, niin tehtiin tämmöinen metsäitku ja pyydettiin anteeksi metsältä. Ja sitten monta tuntia tässä itkettiin ja toivottavasti se on hurjaa, kun ajatella, miten tarvitaan lahopuuta ja tarvitaan vanhoja puita, ikimetsiä, että meidän lajisto säilyisi. Kyllä. Onko se 2700 lajia uhanalaisena tällä hetkellä Suomessa? Ja se on aivan musertava ajatus, niin kuin, että me silti jatketaan tämän tyyppistä, ja mikä meidän niin kuin metsätalous on ja muuta, niin siihen tarvitaan varmasti ymmärrystä, vähän syvempää ymmärrystä ja luontotajua. Miten sitä saataisiin tuonne päättäjienkin niin kuin tasolle, että tämmöistä ei tapahtuisi. Mutta me ollaan täällä metsässä ja niin kuin sanottu, että nyt olisi tarkoitus laulaa. Tässä on tietkö semmoinen kauhea trauma. Taas mun traumat nousee pintaan, koska mä oon aikanaan joutunut tekemään levyn ja laulamaan playbackinä ihmisille tuolla jossain. Niin kuin. No mutta hei, nyt sä saat, ei tarvii playbackinä, ihan suoraan vaan tästä näin. Mä tuun joltain nauhurilta jotain. Mä voin vaan aukoa suuta, mutta mä ehkä vähän yritän vaan niinku. No mä en ole yrittänyt ikinä. Mä itse asiassa joskus, kun mä oon metsässä kävelen, niin ihan kun sä oot puhunut niin paljon siitä laulun merkityksestä, niin mä oon yrittänyt, mulla on hirveän matala ääni, niin mä oon päästellyt semmosia matalia ääniä. Ja se on itse asiassa aika hurja, se on aika niin kuin voimannuttavaa. Joo. Mutta mulla on jonkinlainen hirveä kynnys siinä niin kuin äänen käytössä, siis heti kun mennään laulamisen puolelle. Se johtuu varmaan just tästä onnettomasta lauluurasta. Mutta me
Niin, ja koululaitos otti laulukirjat käyttöön sitä ennen kuin oli tämä runolauluperinne ja muu, niin silloin ei ollut laulukirjoja, vaan se oli se suullinen perinne, joka oli. Ja siinä ei ollut todellakin tällä niin sanotulla laulutaidolla, jolla ei ollut mitään tekemistä, niin kuin tämä laulu, tämä arkainen laulu, niin se ei liity millään tavalla nuotinlukuun, vaan siellä jossain syvällä täällä niin on katan. On semmoinen primitiivinen ääni. Oma laulu ja oma ääni, niin. Se sun sielun ääni. Koulussa, kun oli tämä laulukokeet, kun piti kaikkien kuulla laulua. Niin, just sitä. Traumatisoitunut, että sitä on tuhottu sitäkin kautta ja kaikki muut oppilaat nauraa, kun joku laulaa väärin. Ja tullaan taas tähän häpeään. Häpeään. Onko tämmöisen niin laulamisella, mitä kohta tehdään, niin pitääkö sille määritellä joku tehtävä tai tavoite tai miten sä ajattelet? Sitä pitäisi kysyä oikeasti täältä metsältä. Mitä tämä metsä tarvitsee, mitä haluaako yleensä nämä täällä metsän keskellä, että me lauletaan. Mä en ole niin vakuuttunut siitä, mutta varsinkin kun me ollaan puhuttu nyt näin kauan tässä näin, mutta mä ajattelin, että tämä olisi tulevien sukupolvien. Siis yleensä laulan sillä tavalla, että mä laulan niin kuin kyselen esivanhemmilta ensin, että mikä olisi semmoinen tehtävä tälle päivälle ja mitä esivanhemmat ehkä kokisivat niin kuin tarpeelliksi tällä hetkellä. Ja nämä mun omat haltijat. Haltija on mun mielestä on ihana nimi. Ei henkiauttaja, vaan haltija. Se on tämmöinen vanha suomalainen nimitys näille esivanhemmille, jotka on mun tässä näin kumppanina neuvoo mua tässä niin kuin ammatissa. Niin mä haluaisin tänään, tämä oli mun ihan henkilökohtainen toivomus, haluaisin laulaa tämmöisen rohkaisulaulun tuleville sukupolville. Ja sille, että jolta tämä luonto on lainassa meillä. Tämä on todellakin vaan lainassa. Niin mä uskon, että tämä metsä on myötämielinen tälle laululle. Ja on varmaan ihan samaa mieltä kaikki nämä metsän asukkaat. Eikö vaan? Ihanaa mäntyjä. No niin, mä annoin sulle tämmöisen helistimen. Meillä on tämmöiset ihanat helistimet. Katsotaan, että minkälaisia ääniä sä, minkälaista laulua sä voisit tässä niin kuin päästää suusta. Mä voisin ensinnäkin niin kokeilla, että sä sanoit, että sulla on ihana tämmöinen syvä ääni, niin muristaa vähän kuin otso, karhu. Näin, just hyvä. No niin, siinä on hyvä lähtökohta, joo. Se tuntuu sulle varmaan aika luontevalta. Ja tosiaan se, mikä auttaa tässä niin kuin arkaisessa laulussa, tässä meidän niin kuin ihanassa alkuperäisessä metsälaulussa, niin auttaa, ja mikä on muutenkin mukava, kun täällä on aika viileä täällä metsässä, niin vetää pipon silmille. Ja silloin pystyy niin kuin vetäytymään tähän omaan luontoon, ja luontosana on alun perin, se on oikeasti tarkoittaa sielua. Eli silloin vetäydytään tänne sisäänpäin. Ja muut aistit on huomattavasti enemmän läsnä. Kuuloaisti, hajuaisti, makuaisti. Ja ainoastaan tämä näkyvä maailma. Me aivan liikaa käytetään meidän silmiä muutenkin, niin kuin tätä visuaalista puolta. Niin tällä tavalla me päästään niin kuin huomattavasti helpommin päästään vetäytymään tähän sisäiseen maailmaan. Niin silloin tämä oma ääni myös, se, miten se resonoi, niin se tulee enemmän sitten näkyväksi sillä tavalla meille. Ja totta kai se vähentää ja hälventää näitä, niin kuin äsken puhuttiin näistä häpeän tunteista, että laittaa pipon silmille. Vaikka mä uskon, että nämä metsän väki niin on vallan innoissaan, eikä suinkaan tunne minkäänlaista myötähäpeitä meitä kohtaan. Ja tosiaan, niin kun yritetään löytää tämä oma sävel, tämä oma sielun laulu, oma syntylaulu, niin lähdet vaan hyräilemään, ihan rauhallisesti hyräilet, mietit niitä sun ihania korppeja siellä sun omassa kotimetsässä, mietit sitä otso-otavaista, joka siellä jossain pikkuhiljaa heräilee talviuniltaan, ja kaikkia niitä ihania tuulen huminaa ja muuta, ja annat sen johdatella. Suut niin kuin siihen turvalliseen, luotat siihen turvalliseen oloon, luotat siihen, että metsä kantaa, luonto kantaa. Ja sun oma sielu, sun oma luonto, sun oma sielu tietää. Ja kutsut sun omat esivanhemmat siihen paikalle, kutsut sun omat haltijavoimat,
sun synnyt syvät. Koko sen viisauden, mikä on kantanut ihmiseläintä, meidän lajitovereita tähän hetkeen, tänne kallion päälle, tähän saakka. Ja me ollaan tosiaan, niin kuin äsken kerroin, niin olemme tässä niin kuin menneiden sukupolvien ja tulevien sukupolvien välissä. Kahtena äitinä, kahtena naisena me saadaan laulaa tässä yhdessä. Laulaa tätä tulevien sukupolvien, meidän omien lasten, heidän ystävien, koko Suomen niemen, maaemon lapsia. Että he uskoisivat, jaksaisivat uskoa ja luottaa, että heidän oman sielun voima, oma syntylaulu kantaa nyt ja tulevina aikoina. Hey, hey, oh, yeah.
Kiitos tuuleni, veljeni, puut, sisarjani, isäni aurinkoni, maaemoseni. Kivenhaltijavoimat. Tuulen voima. Metsänhaltijat. Esiäidit. Kiitos. Aina syntyihin syviin. Elämän alkulähteelle.